No niin, se on sitten niinku vlogin aika. No, nyt tässä on, mä en ole varma, teiks mä maanantainakaan, mut me vähän, vois sanoa, rempataan tätä kämppää, niin mä oon ollut vähän nyt kiireenä sen asian kanssa. Ja vähän pistetään asioita paremmille paikoille. Niin mulla on mennyt siinä aika paljon aikaa. Ja ei, ihan perjantaina mä en tehnyt videoa, koska mä olin vähän liian väsynyt. Ja no eilen mä en tehnyt kans videoa, kun mä olin vähän liian väsynyt tähän remppailuun ja sit vois sanoa remppailuun. Niin ei siinä. Tänään mä teen, ja mä yritän saada huomenna tehtyä lisää videoita, mutta tää nyt jää vähän lyhyeksi. Mutta muistakaa tykätä, peukkua ylös, alaspäin. Muistakaa tilata kanavaa. Ja nähdään huomenna. Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you.